Asiantuntijamme on tuttu mies, Pääesikunnan entinen tiedustelupäällikkö Pekka Toveri. Hienoa saada kenraalimajori reservissä mukaan lähetykseen. Kiitos. Presidentti Zelenski tosiaankin komensi armeijansa hyökkäämään, jotta Ukraina saisi Venäjän valtaamat alueet takaisin syksyn aikana. Se on kovaa puhetta. Pekka Toveri, onko se propagandaa vai lähteekö Ukrainan armeija todelliseen vastahyökkäykseen tällä eteläisellä rintamalla? No kyllä se varmaan jotain yrittää, mutta se aika kova vaatimus, että koko se aika iso alue, koska sehän on noin 400 kilometriä leveä ja 100 kilometriä syvä se Krimin pohjoispuolella oleva eteläinen rantamaa ja semmoisen alueen takaisin ottamiseen, niin mä en jaksa uskoa, että heillä on voimia. Kyllä. Saadaanko me tähän kartta siitä eteläisestä Ukrainasta, niin katsotaan vähän mihin Pekka tuossa viittasi. Eli se olisi tämä Hersonista tänne Mariupoliin oleva alue, jonka he varmasti haluaisi takaisin, mutta niin kuin sanottu, että en jaksa uskoa, että heillä kykyä siihen on, se vaatisi niin paljon joukkoja. Kyllä. Ukrainan vastahyökkäyksistä on spekuloitu siitä asti, kun se sai länneltä kantamaltaan parempaa tykistöä ja näitä HIMARS-ohjusjärjestelmiä. Mutta onko Ukrainalle juuri nyt oikea aika panna operaatio käyntiin? No, pitää muistaa, että tässä ollaan ihan julkisten lähteiden varassa, että ihan satavarmaa ei voi olla, mutta kyllä mulla on vähän sellainen kuva, että se paras aika olisi ollut pari viikkoa sitten. Et silloin muutama viikko sitten esimerkiksi tässä just tällä Dnieprijoen pohjoispuolella, kun tässä menee Dniepri, tällä pohjoispuolisella alueella oli eräinen tietojen mukaan 13 venäläistä pataljoonan taisteluosastoa. Ja kun Ukraina aloitti HIMARSilla iskut sitten siellä Hersonin suunnassa, tuossa 22 armeijakunnan, Venäjän 22 armeijakunnan komentopaikka ja iski niihin varikoita vastaan, katkoi ne sillat, niin venäläiset on siirtänyt sinne vahvennukseen. Nyt siellä on yli 20, eri tietojen mukaan 22 pataljoonaa ja ne vahvistukset on etupäässä maalaskujoukkoja, jotka on venäläisten parhaita joukkoja. Ja siellä voimasuhteet niin menee koko ajan heikommaksi niin Ukrainan hyökkäyksen kannalta. Tarkoittaako tämä sitä, että Ukrainalla edelleenkin on kiire? Jos ajattelee tätä syksyvaatimusta, niin kohtahan rupeaa tulemaan taas niin kuin rapaa taivaalta ja kelit on huonot. Kyllä joo. Ja tämä Hersonin alue, tämä Dnieprin pohjoispuolinen alue olisi ollut siitä edullinen, koska jos tosiaan katkot ne sillat, mihin Ukraina selkeästi pystyy, niin taistelualue olisi saatu eristettyä. Eli venäläiset olisi vaikea ensin huoltaa niitä joukkoja, jotka taistelee siellä. Se on vaikea tuoda vahvennuksia siitä Dniepristä ylittä. Ja jos sen alueen olisi saanut haltuun, se on niin kaksi etua. Se olisi helppo puolustaa, eli sä oot tuossa Isojoen rannalla ja tässä on sodan aikana nähty, miten vaikeaa se on mennä ylimenohyökkäykset, kun siellä tulee tulta vastaan. Venäjät on menettänyt useamman kerran niin kokonaisen pataljoonan aika nopeasti tämmöisessä hyökkäyksessä. Eli se olisi helppo sitten pitää se alue hallussa. Samalla turvattaisiin tuo Odessan suunta, koska venäläisen tavoitteenahan oli hyökätä täältä eteläistä rantamaata pitkin Odessaa. Ja nyt ne olisi työnnetty tuonne Dnieprin eteläpuolelle, niin se hyökkäyksen jatkaminen sitten Venäjässä olisi erittäin vaativaa. Niin se olisi ollut niin kuin edullinen suupala ottaa. Toki siinä on sitten se haaste, että kun ollaan sen Dnieprin rannalla, niin kyllä se niin ylimenohyökkäys on ihan yhtä vaikea ukrainalaisille kuin se on venäläisille, ettei siitä niin välttämättä enää eteenpäin olisi päästy. Mutta oltaisiin saatu kuitenkin osavoitto. Ja kun Ukraina nyt on menettänyt 2 suurta kaupunkia, Mariupolin ja Hersonin Venäjälle, niin olisi saatu ainakin toinen alue vallattua. Että kyllä se olisi niin ollut propagandavoitto heille ja nostanut varmaan henkeä ja antanut ehkä länsimaisille tukijoille ajatuksen, että kyllä nämä vielä pystyy johonkin. Kyllä. Niin Herson on itäisen Ukrainan ulkopuolella ainoa merkittävä kaupunki, jonka Venäjä on pystynyt valtaamaan. No ja Mariupolin lisäksi. Niin Mariupoli, jos nyt lähtee siitä, että se nyt on idässä vai etelässä, mutta kuitenkin siinä on 2 tärkeää kaupunkia. Korostan vielä tuon Hersonin merkitystä, se on tuon valtavan Dnieprijoen suulla. No sehän on satamakaupunki ja niin sanottu tärkeä alue, sehän on tämän Hersonin oblastin pääkaupunki, noin 300 000 asukasta rauhan aikana. Että sinänsä tärkeä kaupunki on tosiaan siinä Dnieprin varrella, jonka lähistöllä menee ne tärkeimmät yhteydet siitä joen ylitse. Mikä on tuon Hersonin merkitys Venäjälle niin kuin symbolisesti? Sotilaallinen puoli ymmärretään, mutta symbolisesti. No kyllähän se olisi, että kun heidän tavoitteena on selkeästi ottaa koko oblasti haltuun, järjestää vaalit ja liittää se Venäjään. Ja nyt jos sä menetät sen pääkaupungin ja 3. siitä oblastista ukrainalaisten vastahyökkäykselle, niin kyllähän se olisi melkoinen tappio heille. Kyllä, sitä Venäjän liittäminen on vielä mielenkiintoista. On puhuttu, että Venäjä järjestäisi kansanäänestyksiä nimenomaan tästä Venäjän liittämisestä. On puhuttu, että sekin lisäisi vähän Ukrainan kiirettä hyökätä.
Joo, kyllähän se Venäjä on selkeästi tehnyt toimenpiteitä tuolla alueella. Se on yrittänyt luoda maanpettureista ja muista yhteistyöhaluisista ihmisistä niin itselleen hallintoa. Siellä pakotetaan väestö siirtymään ruplan käyttöön, pakotetaan koulut siirtymään venäläiseen opetukseen ja venäjän kielen käyttöön ja niin edespäin. Tosiaan valmistellaan niitä vaaleja ja liittämistä. Ja kyllähän se tietenkin, Ukraina ei tietenkään tätä tule hyväksymään. Nyt jo muutama viikko sitten yhdessä mielipidekyselyssä oli 82 tai 84% Ukrainasta sanoi, että rauhaan ei pidä suostua, jos tarkoittaa alueluovutuksia. Niin kyllähän se tarkoittaa, että jos Venäjä nämä liittämishommissaan menee eteenpäin, että mahdollisuudet poliittiseen ratkaisuun niin heikkenee merkittävästi ja sota tulee vain jatkumaan. Vielä yksi kysymys tai tärkeä pointti tästä mahdollisesta vastahyökkäyksestä. Onko Ukrainalla riittävästi joukkoja ja motorisoitua kalustoa vastahyökkäyksen voittamiseen? Sehän vaatii puhdasta ylivoimaa. Kyllä joo, ja kyllä mä vähän olen skeptinen sen suhteen. Niin kuin sanottu, että heillä oli aika hyvät, kun hyökkäämisessä yleensä tarvitaan nyrkkisääntönä, että 3-6-kertainen ylivoima pitäisi olla riippuu tietenkin kuinka paljon se on tulitukea ja muuta vastaavaa, mutta kuitenkin selkeä ylivoima pitäisi olla, että voidaan hyökätä. Ja heillä oli niin kuin voimasuhteet aika hyvät tuolla joitakin viikkoja sitten, nyt ne koko ajan heikkenee ja Venäjä on tuonut lisää reservejä tuonne Dnieprin eteläpuolelle. Ei ole tarkkaa tietoa, kuinka paljon Ukraina on pystynyt luomaan, joko täydentämään niitä vanhoja prikaateita tai luomaan kenties täysin uusia, mutta ei se varmaan mikään kauhean merkittävä määrä ole. Ja pitää muistaa, että kun heillä on vaikeuksia ollut jo niin sotilaiden ammattitaidossa, että tuolla Severodonetskin taistelun aikana Donbassissa, niin sillä paikalliset kommentajat valittivat, että nämä paikallisjoukkojen kaudet, jotka on tuotu tänne nopeasti koulutettuna, niin koulutustaso ei ollut riittävä. Eli sun pitäisi saada ne niin kuin taistelutaidot kuntoon siellä joukoissa, taktisella tasolla, että sä pärjäät taistelukentällä, mutta sitten jos lähdet vastahyökkäykseen, se ei enää niin komppaniolle ja pataljonille onnistu. Tarvitset prikaateja, jopa armeijakunnan tason hyökkäyksessä noin iso aluetta rupeat ottaa haltuun. Ja se, että sä koulutat sitten niin sotatoimiyhtymän prikaati, joka pystyy toimimaan, käyttämään kaikkea aselajien yhteistoimintaa ja muiden puolustusarvojen tukea ja suunnitelemaan se operaation, toteuttaa sen operaation suojaamaan sen ilmahyökkäykseltä ja sitä logistiikkaa, niin se on niin se homma, että ei sitä niin kuin muutamassa kuukaudessa opeteta sitä taitoa. Kyllä, entä onko sinulla jotain uutta selitystä tälle Venäjän armeijan hyytymiselle? Sen hyökkäys on seis niin etelässä kuin idässäkin. No, kyllä mä sanoin, että se on hyvin suurelta osin, niin kyllä tuo HIMARSien vaikutus tässä iskee, että ei yksi asejärjestelmä sotaa ratkaise, mutta kyllä siellä tässä tapauksessa on aika merkittävä vaikutus ollut nimenomaan siinä, että se Venäjän hyökkäys tuolla Donbassissa hyytyy, koska se hyökkäys perustui täysin siihen ylivoimaiseen tykistöön. Pommitettiin ukrainalaisia jopa 10 000, eräät lähteet sanoi jopa 50-60 000 granaattia päivässä. Oltaisiin ammuttu sinne ukrainalaisten asemia. Sitten kun asemat on tuhottu, niin sitten varmasti kilometrin verran eteenpäin ja tuodaan tykistö lähemmäs, sitten taas sama jatkuu. Ja nyt kun HIMARS iske tähän Venäjän huoltojärjestelmään, tuhositaan ammusvarastoja, 30-50 ammusvarastoa vähän lähteestä riippuen, niin on tuhottu. Ja venäläiset enää pystynyt toimittamaan näitä tykistön ammumatarvikkeita tuliasemiin, eikä kyetty antaa sitä tulitukea. Että siellä avoimista tietolähteistä, NASA-valokuvista ja muista näkyy, niin se venäläisten tulenkäyttö on romahtanut. Että se on vain murto-osa sitä, mitä se oli aikaisemmin, niin se hyökkäys syntyi siihen. Ei enää kyetty jatkamaan sitä massiivista tulenkäyttöä, joka sen etenemisen oli tähän asti mahdollistanut. Kyllä. Puhutaan näistä HIMARSeista hetken kuluttua vähän lisää, mutta mä kysyn vielä, että kumman etua mielestäsi ajaa tämä nykyinen asemasotavaihe tai tykistösota, varsinkin jos tämä jatkuu pitkään yli talven? No, kyllä se varmaan, se on vaikea sanoa, että taloudellisesti Venäjä varmaan pystyy jatkamaan tätä sotaa pidempään. Että Venäjän valtiontalous on aika hyvässä kunnossa energiatulojen kautta. Venäjän kansalaisten talous kärsii. Ja vuoden loppuun mennessä mä uskon, että Venäjän talous on paljon aika lailla huonommassa hapessa kuin tänä päivänä, johtuen siitä, että osa näistä EU-sanktioista astuu voimaan tässä. Öljyvientiin liittyvät sanktiot, niin iskee niin vuoden loppuun mennessä. Se rupeaa syömään sitä Venäjän taloutta. Kestääkö Ukrainan talous yhtä pitkään? Se riippuu aika paljon siitä, että antaako EUn rooli on tästä kaikkein tärkein, että tuleeko tukea EUlta niin, että ne pystyy pitämään talouden kunnossa ja yhteiskunnan pyörimässä ja jatkaa sotaa tässä. Mutta kaiken kaikkiaan niin se sodan pitkittyminen ei se nyt Ukrainalle eduksi ole. Ja ihan niin kuin tämän talouden kannalta. Sitten taas kun sotilaista voimasta puhutaan, niin
tässä elokuu on aika keskeinen, koska niin kuin tässä Ukraina on vähän vahvistunut verrattuna Venäjään, koska se on pystynyt kouluttamaan kuitenkin joukkoja joukkoa täydentäneet tappioita. Se on saanut lisää länsimaista kalustoa. Venäjällä on ollut selkeästi vaikeuksia, mutta sitten kun mennään syksyä kohti, niin kun sanoin, kelit heikkenee. Talvella rupeaa tulemaan uusi rospuuttoaika, kelit heikkenee. Ja Venäjä kuitenkin on nyt saanut jonkinlaisen rekrytointikierroksen käyntiin, että siellähän käskettiin, että jokainen hallinnollinen alue, jota on 83 Venäjällä ja 2 Krimillä, että niiden pitää luoda vapaaehtoispataljoonia, että rekrytointi on käynnistynyt, että ne tässä syksyn myötä saa joitakin 10 000 lisäsotilaita ja sitten tuodaan sitä lisää materiaalia varikoista saadaan kunnostettua, niin Venäjäkin vahvistuu, että ei tämä pitkittynyt mennyt niin kuin välttämättä Ukrainalle eduksi. Kyllä, eli vielä voi tapahtua jotain. Jos me saadaan toisen kartan tähän, missä näytetään vielä tarkemmin vähän tätä eteläistä rintamaa. Tässä on Venäjän miehittämät alueet ja Ukrainan takaisin valtaamat alueet. Että Ukraina on vallannut jo takaisin täällä Hersonin pohjoispuolella muutamia alueita. Mainitse vielä, mitä se kertoo nykytilanteesta, että ukrainalaiset ovat kuitenkin hyvin lähellä Hersonia ja sitten vielä he ovat pystyneet tuhoamaan tai hyvin voimakkaasti vahingoittamaan tätä Antonivskin siltaa muun muassa. Sitä pitkin venäläiset eivät enää pysty huoltamaan tai siirtelemään joukkoja. Joo, siinä ilmeisesti venäläiset yrittävät sitä korjata ja se ilmeisesti on aina sitten isketty uudestaan. Ja venäläiset on joutunut siirtyä lauttaamiseen, että ne lauttaa nyt huoltoa. Se 20 pataljonan joukko, mikä Venäjällä tuolla on, jos siellä käydään taisteluita, niin puhutaan varmaan yli 300 kuorma-autolastilista tarvittaisiin niin huollon tukea sinne päivittäin ja sen lauttaaminen on tietenkin hidasta. Ja siihenkin voidaan vaikuttaa, jos saadaan niin tulojohto järjestettyä. Että kyllä se niin heikentää heidän edellytyksiä jatkaa taistelua tuolla Dneprin pohjoispuolella. Mutta on sanottu, että Ukrainan vastahyökkäys tavallaan etelässä on jo alkanut, kun se on onnistunut tuhoamaan noita siltoja, Venäjän huoltoja, kuten mainitsit näitä asevarastoja, siis kymmenittäin isoja asevarastoja kaukana rintaman takaa. Onko Ukraina onnistunut lamauttamaan tämän Z-armeijan toimintakyky? No tässä on, ei oikein, että tietenkin helppo huudella tältä sivusta, kun ei tiedä kaikkia tosiasioita, mitä siellä on. Mutta hehän sai silloin, kun he aloitti pari viikkoa sitten just nämä iskut, että tuhottiin se armeijakunnan komentopaikka, iskettiin niin tykistön ammusvarastoihin, katkaistiin nämä sillat. Niin sehän lamautti totta kai venäläisten toimintaa. Ja silloin olisi ollut niin edullisinta, jos samaan aikaan oltaisiin sitten aloitettu voimakkaat maahyökkäykset, saatu paljon enemmän alueita haltuun, kyetty lyömään ne venäläiset joukot. Nyt venäläiset on pystynyt reagoimaan tähän, ne on pystynyt hajauttamaan sitä ampumatarvikkeita, tykistön tulituku jatkuu, ne on pystynyt siirtämään sinne reservejä alueelle, ne on tuonut ponttonikalustoon, ne pystyy lauttaamaan, rakentamaan ehkä ponttonisiltaa, eli he on pystynyt reagoimaan tähän ukrainalaisten toimintaan ja se eteneminen muuttuu varmasti vaikeammaksi päivä päivältä. Kyllä. Sitten jos ollaan otetaan semmoinen täysin ukrainalainen näkökanta tähän toivovatko he, että jos huolto- ja ammustarviketilanne venäläisillä on kestämättömässä kunnossa, onko mahdollista, että Venäjä vetäytyy täällä etelässä vähän samalla lailla kuin se vetäytyi yllättäen Harkovan tienoilla siellä pohjoisessa? Ei se mahdotonta, että jos sulla niin tosiaan polttoaineet ja ampumatarvikkeet loppuu ja taisteluedellytykset ja menetetään, niin jos sä jätät ne joukot sinne, niin ne tuhotaan sinne, koska et enää pystyt jatkamaan taistelua, niin silloin on järkeintä vetää ne pois. Ei se mahdotonta ole, mutta varmasti kynnys siihen, että sieltä vetäydyttää, se on aika suuri just sen takia, että se olisi niin suuri kasvojen menetys. Ja kyllähän toisaalta Hersonin valtaaminen, että nyt se olisi niin kuin ensimmäistä kertaa ukrainalaiset lähtisivät hyökkäämään aika isoon kaupunkiin, ottaa sitä venäläisiltä ja saatuskeskustaistelu on kuluttavaa ja haastavaa, ettei se helppoa niin ukrainalaisillekaan. Kyllä. Eli käännyt sille kannalle, että Venäjä kaivautuu ja keskittää joukkoja Hersonin pohjoispuolelle ja on todella vaikea voitettava. He on kaivautunut sinne jo useamman kuukauden. He on tehnyt linnoitteita, he on miinottanut eräiden tietojen mukaan. He on jopa betonilinnoitteita rakentanut sinne alueelle. Että ei se mikään helppo kohde ole heittää niitä ulos. Kyllä. Eli vähän niin kuin lopuksi, että menettikö Ukraina tässä mahdollisuuden tavallaan niin kuin muokata sodan kulkua, että se olisi saanut yhtäkkiä olla liideri tässä? No kyllä,
Siis tietyssä mielessä he on saanut aloitetta haltuunsa, että he on nyt pystynyt aloittamaan vaikka edes pienimuotoisempia vastahyökkäyksiä. Ja venäläiset on joutunut reagoimaan heidän toimintaan. Ne on joutunut lopettamaan sen hyökkäyksen Donbassissa, siirtää joukkoja merkittävästi tänne länteen. Että siinä mielessä heillä on niin kuin aloite käsissään. Mutta että johtaako se siihen, että he saisivat mitään merkittävää osavoittoa tuolla, niin se on vähän, ei ole helppo taistelu edessä heillä. Selvä. Puhutaan sitten seuraavaksi tulikuumasta aseesta, eli HIMARS raketinheitin järjestelmästä, mihin Pekka äsken tuossa jo viittasi. Ukraina on saanut länneltä käyttöönsä jo ainakin 16 HIMARSia ja eilen Yhdysvallat lupasi niitä lisää. Meillä on harvinaislaatuinen video HIMARSin ohjusiskusta Ukrainassa. Katsotaan ensin tämä Ukraine Weapons Trackerin julkaisema video. No niin, tässä nähdään, videolla on 4 Ukrainan armeijan HIMARS-järjestelmää. Ne ampuvat yhteensä 24 ohjusta kohti Venäjän asemia. Nämä Ukrainan käytössä olevat raketit yltävät 80 kilometriin ja ovat tarkkoja GPS-ohjattuja. Pekka Toveri, voitko arvioida, minkälaiset maalit tuossa videolla saattoivat olla kyseessä noille ammuksille? No sitä on vaikea sanoa, että kun ei tiedä, mihin ne päätyy. Että kun se on niin kuin sanottu ohjautuva raketti, niin sehän voi ohjautua useammankin kilometrin päähän toisistaan kevyesti että onko siinä alueella joku isompi alue, missä on useita eri kohteita vai onko sitten tosiaan joku joukkoryhmitys, mihin isketään. Ja myös sitten se ampumatarvikkeen, sen raketin taistelukärjen kärki vaikuttaa siihen, että onko se joku aluevaikutteinen taistelukärki vai onko se yksi iso räjähdellä tuhotaan pistemaali. Että vaikea sanoa, että mikä se kohde on ollut. Kuinka suuri riski on pitää 4 tuollaista HIMARS-järjestelmää noin lähellä toisiaan? No, sanotaan, että en mä nyt olisi niitä pitänyt, koska ne lavitit voi olla vaikka kilometrin päässä toisistaan. En mä nyt välttämättä, ellei sitä haluttu tehdä vähän niin kuin propagandan mielessä, että näytetään, että kyllä täältäkin löytää. Mutta kyllä normaalisti mä pitäisin ne lavitit aika levällään, niin että jokainen olisi yksittäinen pistemaali. Ei nyt ryhmänä, jolloin olisi helppo yhdellä aluevaikutteisella asejärjestelmällä tuhota. Kyllä se oli aika vaikuttava, jos se propagandatarkoitukseen on. Siltä se näytti. Mutta nämä HIMARSin ohjukset, nehän eivät riitä loputtomiin. Päinvastoin niitä on hyvinkin rajallinen määrä. Kuinka kylmäverisen järkevästi Ukrainan tulee niitä käyttää? No kyllä, se on se suurkysymys tässä, että ei välttämättä se lavettien määrä. Että Ukraina on kuitenkin pystynyt suojaamaan niitä lavetteja. He saivat esimerkiksi niitä M777, 155 mm vedettäviä haupitseja Amerikasta niin vähän vajaasta 30, ja niistä ehkä puolentusinaa avointen tietolähteiden mukaan on tuhoutunut tai vaurioitunut Venäjän tulenkäytössä, eli aika vähän. Näistä HIMARSeista niin kaikki lavitot ilmeisesti toiminnassa. Sitten tulee se, että nämä ampumatarvikkeet, että riittääkö ne, että tämä viimeisen avustuspaketti oli, mikä Yhdysvallat ilmoitti miljardi dollaria, että siinä on 75 000, 155 mielestä tykistön granaattia esimerkiksi. Jos Ukraina lähtee isompaa hyökkäykseen ja rupeaa käyttämään tarvikkeita, ne on viikossa ammuttu. Ja näiden raketteen kanssa sama homma, ettei niitä määrättömästi ole, että kyllä siinä niin kuin aika valikoiden niitä pitäisi käyttää. Kuinka monta ohjusta Ukrainalla voisi olla tällä hetkellä käytössään? Voitko arvioida? Ei sitä osaa sanoa. Onko se kymmeniä vai satoja? Mä uskoisin, että niitä on satoja. Mutta Yhdysvalloilla, jos mä nyt oikein muistan, niin tähän asti on HIMARSin näitä raketteja, tämän tyyppisiä raketteja, noin 50 000 tehty. Niitä on tietenkin käytetty koulutuksessa ja osittain taistelutoiminnassakin. Jos mä jälleen kerran oikein muistan, niin taisi olla, että viime vuonna niitä tilattiin 9000 kappaletta lisää. Ja nämä raketit, mitä tässä menee, niin kyllä ne varmaan aika pitkälti tulee nimenomaan Yhdysvaltain asevoimien varastoista. Ja kysymys on nyt se, että kuinka paljon Yhdysvallat uskaltaa antaa omista varastoistaan, kun se korvaava teollisuuden kyky korvata niitä on rajallinen, niin kuinka alas uskaltaa mennä omassa varastokirjanpidossa, kun saattaa olla uhkaa, että Kiinankin kanssa jossain vaiheessa voi tulla nokkapokkaa ja niin edespäin. Onko todennäköistä, että Yhdysvallat on tilannut niitä lisää?
kyllä nostanut sitä, sanoitko 9000 tilausta vähän korkeammaksi? No kyllä sehän löytyy, Yhdysvalloissahan budjettivuosi on aina lokakuun alusta syyskuun loppuun ja se varmasti budjettikirjoissa näkyy, koska nämä on ihan julkisia tietoja Yhdysvalloissa, että nouseeko se ampumatarvikkeiden määrä. Mutta mä olisin yllättynyt, jos ampumatarvikkeiden tilausmäärät eivät nousisi siellä. Kyllä. Mainitsit jo äsken tästä HIMARSin merkityksestä. Ovatko nämä HIMARSit ratkaisevan tärkeitä tässä mahdollisesti alkavassa vastahyökkäyksessä? Niin kuin sanottu, että ei yksi asejärjestelmä kesää tee, että ne on merkittäviä, koska niillä pystytään tosiaan kiistämään se Venäjän tykistöylivoima, sillä voidaan katkoa liikenneyhteyksiä, voidaan vaikuttaa komentopaikkoihin, mutta kyllä se kova työ sitten, että sen alueiden valtaaminen, niin se on jalkaväki- ja panssarijoukkojen toimintaa. Sinne pitää mennä lähitaisteluun, sinne pitää puhdistaa ne alueet, ottaa ne haltuun, että ei se HIMARSsi alueita vallota. Sillä voi tuhota tärkeitä kohteita, mutta se valtaus edellyttää sitä koulutettua joukkoa, joka kykenee menemään niihin vastustajan asemiin ja puhdistamaan ne. Kyllä, tämmöisiä reservimiehiä tarvitaan, eli yksi asejärjestelmä ei ratkaise sotia. Onko HIMARSin vaikutusta mielestäsi liioiteltu? No en nyt välttämättä. Niin kuin sanottu, että ensinnäkin pitää muistaa, että HIMARS on vaan lavetti, jossa on hyviä raketteja, mutta sillä ei saa mitään vaikutusta sinne 80 kilometriä, jos sulla ei kykyä maalittaa niitä maaleja, jos sulla ei ole silmiä siellä, että sä pystyt paikantamaan ne maalit ja ampumaan ne kohteisiin. Venäjät on käyttänyt tykistöä tällä tavalla, kun katsoo niitä valokuvia noista ukrainaisista pelloista, niin sinne on ammuttu niin kuin tuohon maalihehtaariin. Siinä on vaan kaadettu ihan puhtaasti peltoon, missä ei ole mitään ukrainaisten asemia tai linnoitteita. Tämmöiseen tulenkäyttöön Ukrainalle ei ole varaa. Niin HIMARS on tehokas niin kauan, kun sä pystyt näkemään sen syvälle ja käyttämään sitä tehokkaasti, mutta kyllä se, mä sanoisin, että kyllä se niin tämän Venäjän hyökkäyksen selkärangan katkaisi Donbassissa se, että he menetti ne ammustarkivun varastot ja joutuvat muuttamaan sitä huollon toimintaa, niin ettei enää kykene pitää sitä samaa tulenkäyttöä yllä. Kyllä, että HIMARSilla oli varsinkin siellä Donetskissa, Donbassissa ratkaiseva merkitys. Ja pitää muistaa, että kyllähän Ukrainassa vaikutti sen syvyyteen muillekin. Ne käytti niitä lännestä saatuja tykkejä, panssarihaupitseja, joita on saanut Saksasta ja Norjasta. He on tehnyt myös ilmaiskuja kyennyt tekemään. Että ei se ihan pelkästään HIMARSin varassa ole, mutta totta kai HIMARS on ollut tehokkain näistä järjestelmistä. Kyllä, ja niiden jatkuva saatavuus on Ukrainan säilymiselle tärkeää. No, Ukrainahan on sanonut, että he haluaisivat niitä 100 kappaletta. No, jos mä oikein muistan, niitä on tehty joku vähän yli 500 kappaletta. Yhdysvallan asevoimilla taitaa 300 kappaletta olla palveluskäytössä, että 100 olisi niin kuin aika kova vaatimus. Kyllä. Mutta henken se kaupalla pitää vaatia, muuten ei saa mitään. Venäjä väitti viime viikolla tuhonneensa jo 6 Ukrainan HIMARS-raketin heitintä tai tämmöistä järjestelmää lavettia sekä harppuun meritorjuntaohjuksen patteriston. Kuinka tuollaiseen ilmoitukseen pitää suhtautua? No, venäläisten ilmoituksiin pitää aina suhtautua hieman skeptisesti, koska heidän ilmoitusten mukaan niin Ukrainan asevoimat on jo täysin tuhottu. Kaikki kalusto on kertaalleen tuhottu ilmavoimat 2-3 kertaa. Ja siinä saattaa olla pikkusen vähän lisää ja sitten katsoo, että he ei ole pystynyt toteuttamaan, antaa mitään todisteita näille väitteillensä. Että ne videot, minkä ne näytti muun muassa, että tähän varastorakennukseen ammuttiin ja siellä tuhoutui 2 HIMARSia. No, ammuttiin varastorakennukseen, mitään tietoa, että mitä siellä sisällä oli. Tai annettu kuva amerikkalaista Humvee maastoajoneuvosta, sen ambulanssiversiosta, joka oli pallonnut, että tässä tuhoutui HIMARS. No ei tuhoutunut, siinä ammuttiin ambulanssi. Ei he ole pystynyt todistamaan yhdenkään HIMARS-lavetin tuhoutumista vielä. Et melko varmasti niitä jäänteitä näytettäisiin, mutta Venäjä todellakin haluaisi poistaa pelistä näitä tärkeitä HIMARSseja. Kuinka tämmöisen HIMARSin tuhoaminen Venäjän nykykonstein onnistuisi? Kyllä se aika haastavaa heillä on, koska siellä on tullut on sosiaalisessa mediassa, jopa Telegramissa ja muissa, niin venäläiset on valittanut sitä, että se reagointikyky on onnettoman heikko. Et siinä vaiheessa, kun etulinnassa havaitaan, että tuolla on maali tai jollain tiedustelusensorilla havaitaan, että tuolla on maali, niin että se päätöksenteko on tehty ja vaikuttaa, niin on mennyt puolikin tuntia, välillä se on jopa päiviä ennen kuin se tulenkäyttö tulee, kun kohteena on yksi lavetti pahimmillaan taitavasti käytettynä, joka on siinä paikassa 2 minuuttia ja sitten se siirtyy nopeasti pois, niin et sä siihen pysty reagoimaan tuommoisella komandoketjulla. Ja tämä on varmaan yksi syy, minkä takia Venäjä niin innokkaasti haluaa Iranilta näitä isompia lennokeita, eli haluaa näitä MALE-lennokeita, medium altitude, long endurance, semmoisia Bayraktarin kaltaisia lennokeita, joissa on omat aseet, ohjukset alla, jolloin saman tien kun sä havaitset sen maalin,
niin sä pystyt vaikuttamaan siihen ennen kuin ehtii paeta, niin semmoisella nyt olisi parhaat mahdollisuudet metsästää tämmöisiä himarsseja. Onko mitään perää väitteissä, että Iran olisi näitä lähettänyt Ukrainaan? Vaikea sanoa. Se tiedetään, että Venäjä niitä on toivonut ja pyytänyt. Vielä pari viikkoa sitten amerikkalaiset sanoivat, että ei niitä ole toimitettu eikä olla toimittamassa, mutta kyllä nyt vähän rupeaa olemaan viitteitä siihen, että kyllä ne on niitä toimittamassa erilaiset venäläisille, joka taas osoittaa sitä Venäjän asevoimien teknologian tasoa, että he ei pysty itse tuottamaan mitään tämmöistä vastaavallista järjestelmää. Näitä pyydetään sitten iranilaisilta. Eli tällainen kehittynyt drone tai lennokki on paras keino HIMARSin tuhoamiseen? No se on paras keino sillä, että koska samoin kun sä havaitset, että sä pystyt käyttämään sitä tulta sitä järjestelmää vastaan, sä pystyt valvomaan isoja alueita, sä pystyt lentämään pitkään edellyttäen, että ukrainalaisten ilmatorjunta ei sitten pysty vaikuttamaan. Ja tämähän yksi asia, mitä ukrainalaiset on pyytänyt, on parempaa tehokkaampaa ilmatorjuntaa ja just tämmöisiä counter-UAV, eli lennokin torjuntajärjestelmiä, jotka voi olla häirintäjärjestelmiä tai voi olla jotain asejärjestelmiä. Ja tämmöisiä he sitten totta kai tarvitsisivat kiistääkseen sen venäläisten lennokkien käytön. Kyllä, että ne lennokit näkyvät sitten tutkissa, jos on kunnon ilmavoimat. Kyllä se niin kuin näkee, että ukrainalaisten Bayraktar-lennokkien käyttö on käytännössä loppunut sen takia, että he menettiin useamman, kun tämä taistelu meni enemmän tämmöistä asemasotamaiseksi, että aika staattiseksi, että enää ei liiku, niin venäläiset on saanut sen oman ilmatorjuntansa kuntoon, että on saanut ryhmitettyä ja valvonnan kuntoon ja elektronista häirintää, jolloin ne Bayraktarit ei enää pysty toimimaan. Hyvä. Me ehdimme vielä ottaa käsittelyyn ukrainalaiset sotavangit ja nimenomaan Azovstalin terästehtaan puolustajien kohtalo. Me muistamme keväältä, lopputalvesta, kun siellä käytiin kovia taisteluita. Toukokuun 20. päivä sitten vihdoin Mariupolin satamakaupungin viimeistä linnaketta puolustaneet 2000 taistelijaa antautuivat. Jäljellä oli silloin merijalkaväen, maavoimien ja kansalliskaartin joukkoja, mutta nimenomaan tämä Azov-pataljonalaisia siellä oli paljon. Ja varsinkin näitä asovilaisten tulevaisuutta pidettiin todella synkkänä, koska Venäjän arvettiin kohdistavan heihin kostotoimia. Pekka Toveri, mitä me tiedämme yleensäkin noiden Azovstalin puolustajien kohtalosta? No ei kauhean paljon. Että nythän heitä useampia kymmeniä ilmeisesti kuoli tässä iskussa sinne yhteen vankilaan, missä venäläiset heitä olivat pitäneet. Ja niitä tietoja, mitkä on tihkunut, on se, että se kohtelu on aika krouvia, että siellä kidutetaan ja pidetään huonossa olossa näitä sotavankeja. Ja niitä ei juurikaan, niin kuin ei ole vankien vaihdossa, näitä Azovin kavereita ei ole saatu palautettua Ukrainaan. Kyllä. Meillä on tuossa kuvia. Siinä oli äsken bussi, jolla niitä vangittuja Azovstalin puolustajia lähdettiin kuljettamaan Donetskin alueen Donbasiin. Ja tässä on bussin sisällä, siellä viedään miehiä. Heidän kohtalonsa on täysin auki. On todella eri lähteistä annettu ymmärtää, että heitä on kidutettu, heitä on jopa teloitettu. Ja tämä vankien kohtelu ei Venäjän armeijalla ole sääntöjen ja lakien mukaista. Pitääkö se paikkansa? Joo, kyllä heillä on niin kuin pitkä historia tässä asiassa ja täytyy sanoa, että kaikki nämä niin tämänkin vuosituhannen puolella käydyt sodat on osoittanut, että heillä ei tosiaankaan ole mitään halua noudattaa niitä kansainvälisiä määräyksiä ja sopimuksia siitä, miten sotavankeja kohdellaan, miten niillähän pitäisi olla esimerkiksi Punaisen Ristillä mahdollisuus tavata niitä vankeja ja toimittaa heille paketteja ja heillä pitäisi olla mahdollisuus pitää yhteyksiä kotiin ja kaikki muut asiat, niin ei juurikaan tapahdu. Kyllä, ja Venäjän duuma ilmoitti jo ennakolta, että Venäjä ei käsittele Azov-pataljoonan sotilaita sotavankeina, vaan natsiterroristeina. Mitä se tarkoittaa, kun ajattelee heidän kohtaloaan? No kyllä se kertoo just sitä, että tarkoitus on kostaa. Ne on ollut kovia hyvin koulutettuja joukkoja, jotka vuosikausia torjuu venäläisten hyökkäykset Mariupoliin. Mariupoliahan yritettiin vallata moneen kertaan tässä sodan aikana, siis niin 2014 eteenpäin. Kyllä. Ja se on ollut tikkuna silmässä se joukko ja nyt sitä halutaan rangaista ja kostaa sitä heidän kykyäänsä. Kyllä. Tässä on vielä kuvia sieltä Azovstalin terästehtaan sisältä, mutta otetaan seuraava kuva. Niitä Azovstalin puolustajia tosiaan siirrettiin kesän aikana muun muassa Olevnikan vankilaan, joka sijaitsee 30 kilometriä Donetskin kaupungista luoteeseen. On pieni Olevnikan
keskus ja siellä on tekninen koulu ja siitä teknisestä koulusta tehtiin sitten vankila ja sitten siellä tapahtuikin räjähdys, joka tappoi lähes 60 vankia. Loukkaantuneita oli tietysti valtavasti enemmän. Mitä tuosta tuhosta ja sen taustoista tiedetään? No venäläiset väittää, että ukrainalaiset olisi itse tehnyt tämän iskun ja minun on niin vaikeasta uskoa. Ne väittää, että se on tehty Himarsilla. Kun katsoo niitä julkisia tietolähteitä, niin ensinnäkin se rakennuksessa, niin siinä on, katossa on yksi reikä ja katsoo ampumasuuntaan, niin se on ammuttu Venäjän puolelta. Se vaikutus tuolla rakennuksen sisällä, Himarsin rakennethan perustuu paine- ja sirpalevaikutukseen. Toiminta tuolla on tapahtunut, se on palannut. Nämä sängyt on vielä paikallaan, ne ei ole lentänyt mihinkään, vaikka räjähdys olisi pitänyt olla täällä maanpinnalla. Ja tämä on selkeästi palannut tämä rakennus, eli sillä on polttovaikutus ja Himarsilla ei ole mitään polttotaisteluκärkeä. Niin se kyllä viittaa siihen, että siinä on käytetty jotain sellaista asejärjestelmää, mitä ukrainalaisilla ei ole käytössä, ja se on ammuttu Venäjän puolelta. Ja venäläistä on esittänyt todisteina Himarsin raketin osia. No, niitähän on aika mittavasti sieltä Venäjän puolelta löytyy, niin se tuhotuista ammustarvikevarastoista, mutta katsoin niitä osia, ne ei ole niin kuin tuolla rakennuksessa, vaan ne on otettu sieltä, pantu penkille, otettu valokuvia. Ne on täysin puhtaat, ei siinä ole mitään merkkiä polttovaikutuksesta. Ne on siis selkeästi poimittu jostain muualta. Yritetään todistella, että tässä nyt olisi ukrainalaisten teko. Että kyllä tämä aika kömpelösti tehty lavastus, jolla yritetään syyttää ukrainalaisia. Venäläiset itse todennäköisesti on syypäitä tähän. Mikä motiivi venäläisillä olisi räjäyttää tuollainen vankila? No tässä on kaksi asiaa. Yksi, tapetaan niitä asovilaisia, eli kostetaan niillä asovalaisille se, että ne monta kuukautta nöyrytti Venäjän armeijaa ja piti Mariupolia hallussaan piiritettynä. Ja toisaalta saadaan tämmöinen niin sanottu false flag valeoperaatio, jossa päästään syyttämään ukrainalaisia tämmöisestä omien tappamisesta. Ja yritetään syödä niin kuin heidän... Voiko olla kyse joidenkin sotarikosten peittelystä myös? Sekin myös, että niin kuin sanottu, että kun on selkeästi näyttöä siitä, että venäläiset kiduttaa ja pahoinpitelee niitä sotavankeja ja myös on tappanut niitä vankeudessa, niin nythän on vaikea selittää, että miten ne on kuollut. Vielä tästä väitteestä, että se olisi Himarsin tekosia. Mulla on se käsitys, että Himars on aika tarkka. Eli se periaatteessa, jos se on niin kuin tämmöisen 10 metrien sisällä se tarkkuus, niin sehän tarkoittaa sitä, että jos se olisi ukrainalaisten Himars-ohjus sen tuhonnut, niin se olisi tähdätty sinne. Mutta mikä motiivi voisi olla ukrainalaisilla ikinä tuhota omia sotavankeja? No eipä juuri mitään motiivia, että venäläiset sanoo, että löydetään pelotella ukrainalaisia antautumasta. No, ukrainalaiset tietää aika hyvin, miten Venäjä kohtelee sotavankeja, niin mä uskon, että siellä ei ole kauheasti motiivia antautua venäläisille muutenkaan. Ja toinen, että estetään heitä kertomassa sotasalaisuuksia ja muuta vastaavaa. Mä en todellakaan usko siihen. Ei Ukrainalla ole mitään tarvetta toimia tällä tavalla. Ei niillä kaverilla siellä, mitkä on ollut 3 kuukautta sairaskuisessa Mariupolissa, niillä ei ole mitään suuria sotasalaisuuksia kerrottavana, minne paljastaminen romahduttaisi Ukrainan puolustustaistelua. Puhutaan vielä niistä Azovin taistelijoista. Sen Azov-pataljoonasta nousi muutamia miehistön jäseniä ja johtajia julkisuuteen. Muun muassa semmoinen kuin komentaja Denis Prokopenko. Hän on 31-vuotias ja hän on itä-karjalaista sukujuurta. Meillä on hänestä kuva. Siinä on nuori mies asepuvussa. Hänen isoisänsä kerrotaan taistelleen Suomen talvisodassa Neuvostoliittoa vastaan. Onko sinulla mitään tuorempaa tietoa tämän Azov-komentajan kohtalosta? Ei ole mitään tietoa. Että tietenkin se, että hän on kuuluisa, se ehkä tuo jotain suojaa niin kuin, että ei nyt joudu huonompaan kohteluun ja välttämättä heti tapetuksi, mutta toisaalta sitten kun hän on tämmöinen kuuluisa ja kansallissankariksi noussut kaveri, niin taas motiivi niin kuin päästä eroon tästä kaverista niin on taas suuri, että ei kauhean hyvältä välttämättä näytä. Onko hänellä teoriassakaan mahdollisuutta päästä jossain vankeinhoidossa vapaaksi? Onko Venäjällä tavallaan motiivia tai mahdollista päästää tällaista kyvykästä johtajaa takaisin tositoimiin missään vaiheessa? Ei välttämättä. Ja ukrainalaisten pitäisi saada joku riittävän arvokas vanki. Että tämähän nyt on nähty viimeksi tässä amerikkalaisen koripalloliigan tapauksesta, että Venäjä on selkeästi, ne pyrkii ottamaan vankeja. Nehän on ottanut muassa sotilaiden omaisia miehitetyllä alueella vangeiksi, voidakseen käyttää heitä sitten vankienvaihdossa. Ja jotta tämä kaveri vankienvaihdossa luovutettaisiin, niin heillä
niin ukrainalaisten pitää saada joku merkittävä vanki, minkä venäläiset haluaa takaisin ja olisi valmiit vaihtokauppaan. Ja mä en jaksa uskoa, että heillä semmoista on. Mä löysin netistä tämän Prokopenkon vaimon kommentit, joiden mukaan Denis olisi kertonut puhelimessa olevansa ok. Tämä puhelu toteutui 4 päivää sen vangitsemisen jälkeen. Nämä on toukokuisia tietoja. Silloin oli kuulemma vielä ruokaa ja vettä tarjoiltu, mutta sen jälkeen ei mitään. Luuletko, että Prokopenko on joutunut kokemaan 2,5 kuukauden helvetin? No, todennäköisesti aika kurja kohtelu, koska käytännössä kaikki tiedot niistäkin ihmisistä, jotka on niin vaihdossa vaihdettu ja päässeet vapauteen, niin kyllä ne tarinat kertoo aika ikävää tarinaa siitä, miten heitä on kohdeltu, että on pidetty ahtaasti huonossa hygieniassa, ei ruokaa kylmässä ja sitten pahoin pidellyt päälle, että en jaksa uskoa, että se mikään lomakoti on, missä hän on. Kyllä. Taas on rapsakka puolituntinen kulunut. Kiitos taas kerran asiantuntevista kommenteista.